Olemme tänään täällä aurinkoisessa Porvoossa, missä käynnissä on poikkeuksellinen huutokauppa. Poliisi nimittäin myy täällä Porvoossa United Brotherhood-jengin pomoksi väitetyn miehen entistä kiinteistöä, joka tuossa taannoin otettiin valtion haltuun, koska viranomaisten käsitys on, että tämä kiinteistö ja täällä kiinteistöllä olevat rakennukset tehtiin rikollisella rahalla. Minulla on nyt täällä haastateltavana rikosylitarkastaja Juha Henttala, joka vastaa tämän kiinteistöhallinnoinnista tällä hetkellä ja tästä huutokaupasta. Niin jos tähän alkuun ihan kertoisit perustiedot siitä, että mitä täällä varsinaisesti on nyt myynnissä, minkälainen tämä kohde on? Joo, kiinteistön pinta-ala on 4,3 hehtaaria. Tämä sisältää 3 rakennusta. 2 näistä on erillistaloja, asumistarkoituksia tarkoitettuja, ja sitten on tämmöinen varasto kautta autotallin rakennus. Ja ylipäätään niin kuin varastotilaa on runsaasti. Tosiaan nämä oli tältä United Brotherhood-jengiin kuuluvalta mieheltä valtiolle tuomittu nämä rakennukset ja tämä kiinteistö, niin minkälainen prosessi toi oli? Osaatko siitä tarkemmin kertoa, että miten ja miksi näin tapahtui? No tietysti tässä on ollut pitkä esitutkintavaihe, ja siinä vaiheessa on tehty sitten turvaamistoimia poliisin puolesta KRP:ssä. Ja nyt sitten tuomion jälkeen, tämä on täytäntöönpanovaiheessa tällä hetkellä, ja tämä on rikoslain 32 luvun mukaisesti tuomittu sitten valtiolle menetetyksi. Että siellä on erillinen lainkohta tähän menettelyyn. Kyllä. No, miten arvioisit tätä kohdetta noin ylipäätään, että kuinka poikkeuksellinen kiinteistö tämä teidän näkökulmasta on? Että onko tällaisia rikollisella rahalla tai rikollisten jengeissä tehtyjä kiinteistöjä tai rakennuksia kauhean useasti kaupan, vai onko tämä poikkeuksellista? No, viimeisin oli noin vuosi sitten oli rikoksenteko välineenä myytiin poliisin toimesta niin kiinteistö, jossa oli huumekasvattamo, ja se tuomittiin valtiolle, ja voi sanoa niin kuin, että ei näitä nyt ruuhkaksi asti ole, mutta kyllä niin kuin joka vuosi jotain. No, tämän kyseisen kiinteistön ja näiden rakennusten tilannehan on se, että tämä on vielä jonkin verran kesken. Tähän on rakennettu 2 tosiaan erillistaloa, ja tämä autotalli tai tämmöinen varastorakennus, niin olen siinä käsityksessä, että tässä on ainakin jollain tavalla rikottu rakennusmääräyksiä ja rakennettu rakennusluvan vastaisesti. Se pitääkö paikkaansa? Kyllä, se pitää paikkaansa, ja jatkon suhteen niin rakennusvalvontaa on syytä olla yhteydessä, että mahdollinen ostaja, niin mikä tämä menettely on sitten jatkossa, niin sinne on, ja en lupaile sen suhteen mitään, että sielläpä pohditaan sitten, että miten kiinteistön lupien kanssa menetellään. Ja sitten vielä tästä rakennusluvista, niin nämä on niin kuin vanhentunut jo, mitä on tähän aikana haettu. Eli mistään semmoisesta avaimet käteen kohteesta tässä ei ole nyt kyse, että vaatii vähän toimenpiteitä ostajalta sitten. Joo, nimenomaan lupapuolelta ja sitten rakennusalan ammattilaisia kaiketi, ellei nyt ole kovasti itse tekevä henkilö. No, miten paljon tämä nyt on teidän näkökulmasta kiinnostanut tämä kohde, että tämä on jonkin aikaa ollut jo tuolla verkossa myynnissä, niin onko paljon potentiaalisia ostajia ilmaantunut? Yhteydenottoja on ollut paljon, ja vielä semmoisia vanhojakin asioita tähän kiinteistöön liittyen. Ja lisäksi voi todeta, että 27 000 ihmistä on nyt ilmoitusta käynyt katsomassa, että aika lailla on kiinnostusta kyllä. Kiitos rikosylitarkastaja Juha Henttala, ja jätämme teidän nyt tänne ja lähdemme Santun eli kuvaajan kanssa katsomaan, että miltä täällä näyttää täällä kohteessa itsessään. Ja tässä tosiaan ensimmäisenä meillä on vastassa, kun tuolta alhaalta pihatietä pitkin saavuimme, niin tällainen ihan hyvän kokoinen autotalli tai varastorakennus, joka on täältä sisältä jo jossain määrin kalustettu. Että täällä on kaiken maailman kaapistoa ja pöytätasoa ja työkalujakin jonkin verran. Ja mielenkiintoisena yksityiskohtana täällä sivussa on sitten tällainen suhteellisen järeä kassakaappi, joka on ilmeisesti tuonne lattiaan pultattu. Ja hyvin, hyvin järeää tekoa on ovi siinä, ja täällä on vielä tällainen erillinen, vähän pienempi lokero siellä sisällä sitten.
Mutta muuten tämä autotallirakennus kyllä näyttää aika tavanomaiselta ja myös hieman keskeneräiseltä. Täältä jotain kattopanelointia hieman puuttuu. Ja myös tämä ulkopuoli on edelleen vähän vaiheessa. Kuten tuossa tosiaan aikaisemmin tuli sanottua, niin olemme nyt täällä Porvoossa tällaisella suojaisella paikalla puiden siimeksessä. Ja täällä on tällainen reilun 4 hehtaarin kiinteistö, jota poliisi nyt huutokauppaa, koska tämä kiinteistö on otettu haltuun United Brotherhood -rikollisjengin johtajaksi väitetyltä mieheltä, joka viranomaisten käsityksen mukaan rakensi tämän kiinteistön tänne Porvooseen rikollisella rahalla. Ja tätä miestä ja useita muita henkilöitä epäiltiin hyvin vakavista huumausainerikoksista muun muassa tuossa taannoin. Ja sen rikosjutun tiimoilta poliisi iskikin tänne Porvoossa sijaitsevalle kiinteistölle alkuvuodesta 2020 ja otti tämän paikan hyvin, hyvin näyttävällä tavalla haltuun. Ja sen jälkeen sitten käynnistyi rikosprosessi meni eteenpäin ja tämä United Brotherhood-jengin johtajaksi väitetty mies sekä myös joukko muita henkilöitä sai sitten tuomion. Tämä johtajaksi sanottu mies sai tuolla käräjäoikeudessa lähes 10 vuotta ehdotonta vankeutta. Vankeutta tuli tarkalleen 9 vuotta ja 8 kuukautta ja rikosnimikkeenä siellä oli muun muassa törkeä huumausainerikos ja törkeä rahanpesu. Ja tosiaan tuossa poliisitutkinnan aikana poliisi myös teki täällä tavallaan teknistä tarkkailua täällä kiinteistöllä. Heillä oli piilokamera tuossa pihatiellä, joka tänne talolle tuo, ja sen avulla sitten tarkkailtiin sitä, että minkälaista porukkaa täällä kiinteistössä liikkuu. Ja nyt tosiaan tultiin tänne toisen tämän erillistalon yläkertaan, joka on hieman tämmöinen sisältä jo valmiimpi. Tänne on saatu lattiat ja täällä on ihan normaalisti varusteltu keittiö kalusteinen ja laitteinen. Siellä on nurkassa jääkaappipakastinta ja näyttää olevan hella ja uunikin siellä paikallaan. Ja muutenkin tämä yläkerta ainakin tässä toisessa rakennuksessa on jo siinä määrin hyvässä vaiheessa, että täällä on nämä kalusteet paikallaan. Kävimme tuossa hieman aikaisemmin tarkastamassa myös tuota toista rakennusta sekä näiden rakennusten alakertoja, niin siellä puolestaan oli vielä hyvinkin keskeneräisen näköistä verrattuna tähän. Ja tuli tosiaan jo mainittua sen verran, että tämä kiinteistö, jossa nämä rakennukset sijaitsevat, on reilu 4 hehtaaria, sijaitsevat tosiaan täällä Porvoossa, ja kyse on tosiaan United Brotherhood-jengin johtohaamoksi väitetyn miehen entisestä kiinteistöstä, ja siksi nimenomaisesti olemme täällä tänään paikan päällä katsomassa, että miltä täällä näyttää.